Limentten valikoimasta löydät yhden virtalähdemallin, josta löytyy 3 eri tehoa. 30-wattinen, 60-wattinen ja 100-wattinen versio. Kaikissa virtalähteissä on irrotettava virransyöttöjohto sekä paikka 6 valaisimen johdolle. Oikean tehoinen virtalähde valitaan sen mukaan, mikä valaisimen ottoteho on. Jos sinulla on useita valaisimia, laske valaisinten ottotehot yhteen ja päättele sitten sopivan virtalähteen teho. Esimerkiksi jos valaisimen tai valasimien yhteenlaskettu ottoteho on 15 wattia, silloin riittää 30-wattinen virtalähde. Jos niiden ottoteho on 35 wattia, ei enää 30-wattinen virtalähde riitä, vaan on otettava 60-wattinen versio. Valaisimen ottotehon näet suoraan valaisimen perästä. Jos valitset valaisimen, jonka perässä ei ole suoraan ilmoitettu sen ottotehomäärää, voit valita sopivan valaisin pituuden valikosta ja rullata sivua alaspäin, jolloin näet juuri sen tuotteen tekniset tiedot. Tällä kertaa katsotaan ottotehoa, joka on tämän valaisimen osalta 9 wattia. 9-wattiselle valaisimelle riittää 30 watin virtalähde. Jos näitä valaisimia olisi useampi tuossa samassa virtalähteessä, esimerkiksi 2 kappaletta, 9 plus 9 wattia on 18 wattia, eli vieläkin 30 watin virtalähde riittää loistavasti. Jokaisessa virtalähteessä on paikka maksimissaan 6 valaisimelle.